sitten noin kilometrin verran, kun on ajellut tässä Ruotsin rajaa, Suomen puolella siis Rajajokea ylöspäin, niin tässähän vasemmalla on Meerin grilli. Ja vaikka nyt ei nälkä ole, niin tällä kertaa kaukaa viisaasti, voisiko näin sanoa, se hassu sanonta, niin kaukaa viisaasti ajattelin ostaa mukaan tuota syötävätä. Eli varmaan triplajuusto, tripla-amerikkalainen juustolla ja sitten tuota niin, tämä Hedbergin spesiaaliannos grillit huurussa. Jees, minä lähden käymään hakemassa annokset. Palaillaan kohta. Morjes.